nimi on tosiaan Pia Laitiainen. Mä oon sairaanhoitaja peruskoulutukseltani. Mä oon tuolta Metropolias valmistunut tuossa viereisestä talosta. Mä oon käynyt lisäksi hoitotason erikoistumisen, että mä oon enimmäkseen ensihoidossa ja tuolla ensiavussa ollut töissä. Ja 2010 mä aloitin sitten MSF:llä työt. Haitin maanjäristys oli mun silloin tammikuussa 2010 oli mun ensimmäinen keikka, ja siitä lähtien mä ollut sitten yleensä puolet vuodesta poissa ja puolet vuodesta tehnyt täällä sitten taas duunia. Ja nyt 2014 lähtien niin mä oon ollut päämajassa töissä Amsterdamissa ja Berliinissä ja työskentelen tällä hetkellä koulutusten kanssa. Ja nyt mä oon tehnyt sitten ihan täyspäiväisesti täällä Euroopan puolella töitä. Niin mä ajattelin, että mä aloitan taas parilla kuvalla viime, tää oli syksyllä 2014, kun oli Sierra Leonessa Ebola-epidemia. Ei ole varmaan ketään tässä huoneessa, joka ei ole siitä kuullut, toivottavasti. Mä olin siellä ihan idässä, siellä missä se alkoi itse asiassa se epidemia, siellä Ginean, Liberia ja Sierra Leonen rajalla. Ja toi on meidän ulkopuolelta meidän Ebola Treatment Center. Eli tuolla sinisellä pallolla on se, näyttää punaiset näyttää vanhoja epidemioita ja sitten tuo vihreä näyttää sitä, eli skaalassahan se oli ihan ennenkuulumaton. Tässä on muutama meidän paikallinen työntekijä, jotka on pukeutumassa sitten mennäkseen sinne potilasalueelle. Mitä te luulette, että kun yhtäkkiä tulee tämmöinen ennenkuulumaton, mitä ei ole koskaan tapahtunut, Länsi-Afrikassa ei ole ikinä ollut Ebolaa, niin mitä te luulette, että ne ihmiset ajattelee, kun sinne yhtäkkiä rynnii tuhansia valkoihosia ja ihmisiä kuolee kuin kärpäsiä ja kukaan ei oikein tiedä miksi? Mitä te luulette, että ne ajatteli että mistä on kyse? Turivin paikat vapaina. Miten te reagoisitte, jos te ajattelette, että teille tulee yhtäkkiä ikinä koskaan kuullutkaan, sitten sulle sanotaan vaan, joo, tämä menee sairaalaan, se on 50% mahdollisuus tulla ulos hengissä. Kyllä varmaan aika monet paranoja niitä haluttajia kohtaan. Mm. Kyllä, niin. Siis, mitä on mahdollisia senaarioita, että voit kuvitella, että mitä ne ajattelee, että me tehdään siellä? No, eikö länkkäreillä länsimaisilla on aika ikävä historia ehkä tulla sinne Afrikan maihin ja ottaa ohjelta niille? Joo, kyllä se kolonialismi edelleenkin vahvasti. Toki siis seranonialaiset ei myöskään luota omaan hallintoonsa ja ihan syystäkin. Mutta ilman muuta siis se, että sinne yhtäkkiä tulvii jengiä, jolla siis sikäläisittäin on ihan hirveästi rahaa, ja tulee, ja sitten ne laitetaan tommosiin, mihin ei näe sisälle, mihin ei pääse tapaamaan omaisiaan, ja sitten ne yhtäkkiä tungetaan sinne, ja sieltä tulee ulos, ja sitten väliin vaan ollaan, että sori. Niin ne luuli siis, että me otetaan verta, tämä on verenvuototauti, ihmiset vuotaa verta, mutta me kerätään sitä vertaa ja myydään sitä Euroopassa. Kaikenlaisia siis noituustarinoita oli, että käytetään heitä ja yritetään sitä parantaa niitä Euroopassa ja YMS. Se ei ole aina helppoa mennä tämmöisiin tilanteisiin, missä saat ihan uusi järjestö ja tilanne on uusi kaikille. Mutta kaiken kaikkiaan mun mielestä meidän järjestö oli yksi niistä, jotka oikeasti teki isomman duunin siinä ihan alkuvaiheessa siellä Ebola-epidemiassa. Ja se ihmismäärä, mikä sinne menne oli niinku ihan mieltä. Mä olin reilun kuukauden. Ja tuossa on esimerkiksi meidän, ollaan pukeutuneena tuon paikallisen sairaanhoitajan kanssa. Sinne mentiin aina pareittain. Onko kukaan muuten lukenut blogia? No niin, yksi ihminen on lukenut mun. Käykää myös googlettaa. Ei se nyt ihan maailman paras ole, mutta se on oikeasti hyvä. Siis Yle julkaisi verkkosivuillaan mun blogiin muutaman viikon. Ja katsoa, siellä kerrotaan vähän enemmän. Sinne mentiin aina pareittain ja siellä tehtiin ihan käsikädessä duunia kaikkien kanssa. Hoidon tasosta oltiin monta mieltä.
jotkut sanoo, että te ette edes yritä, että pitäisi tehdä paljon enemmän, mutta kun sä voit olla siellä vaan sen tunnin, ja siinä ajassa pitää siis pukea, pitää saada riisuttua, se on ihan älyttömän kuuma noissa, eihän noi tietenkään päästä mitään ulos, kun ei päästä mitään sisäänkään. Kyllä se siis vaikeet oli aika monessa Afrikan maassa ja Aasiassakin on niin, että yleensä omaiset huolehtii perushoidosta. Ja se on se, niin kun se koko terveysjärjestelmä perustuu siihen, että sulle se henkilökunnan aika ei mene siihen pesemiseen, syöttämiseen ja muuta. Ja hoitohenkilökunta hoitaa sitten nämä lääkitykset ja nämä vitaalien mittaukset ja tämmöistä. Niin tämähän niin kun ei Ebolas toimi laisinkaan. Ja siellä periaatteessa siellä hoitohenkilökunnan piti tehdä sitä koko perushoitoa, niin eihän se mitoitushan pitää olla hirveä. Tuolla, milloin meikkuun tuli se yksi potilas, niin kuinka monta, siis eikö ne laittu kokonaiset lisävuorot? Siis ne laittiin niin kuin 3 ihmistä per vuoro lisää hoitaa yhtä potilasta. Niin miettikää, kun niitä on 80. Hei, mä unohdin kysyä muuten, mitäs profiileja meillä on täällä? Ketkä on sairaanhoitajia? Nurses? 40 ehkä. Mitäs muita? Kätilöitä? Midwives? Kätilö. Lääkäreitä? That's a doctor. Aha, lääkärit on konsentroitunut tänne reunoille. Tunnetteko se toisemme ehkä? Yeah, that was the doctors. Mitäs muita? Terveydenhoitaja. Sorry. Katokaa, jäi välistä. So these are nurse practitioners. Kerro. Logistiikko. We even have a logistician. Mitä sä oot siis, mikä sun peruskoulutus on? Mä opiskelen tällä hetkellä hankkeessa. Okei. They have a program on humanitarian logistics in the Swedish speaking university. And supply chain management. Excellent. Good work. Mitä oli, kuka muu oli vielä? Joo. Fysioterapia. Okei. Fysioterapia on tulossa, mutta ei ole vielä ei ole vielä paikalle ilahduttamaan meitä. Okei. Kerro. Sosiaalantropologist, ja. Mä oon sosionomi. Sosionomi, okei. Okay. Opiskelen kriisi- ja erityistilanteiden hankintaa. Okei. Okay. Jäikö joku välistä? Onko kenelläkään, tai kuinka monella on kansainvälistä jonkinlaista, niin kuin, ei tarvitse olla humanitaarista alalta, mutta kansainvälistä kokemusta? Aika hyvin. Onko opiskelun puitteissa vai töiden puitteissa? Sekä että. That was international experience. Voi olla, että kysellään lisää myöhemmin, mutta mä nyt pomo käski kysyä, niin unohdin. No joo, palataan me Ebolaan. Niin, toi on se, tossa me tehtiin sitä uutta Ebola-sentteriä. Ja sinne me tehtiin aika paljon parannuksia, että yrittiin saada semmoiset teltat, mihin näkyy läpi. Että ei aina tarvitse mennä niin kuin sisälle ja laittaa pukeutua kaikki, että pystyy näkemään. Joku voi sanoa, niin kuin, että Herra Jumala sentään, mutta sittenhän ihmiset on siellä alasti. Ja eihän siinä ole mitään yksityisen suojaa. Et sä koskaan saa niinku, jotain kompromissia on aina tehtävä tuommoisessa tilanteessa. Mutta sitten kun ihmiset parantui, niin sitten se oli kyllä ihan erilaista elämää. Mä en ole nyt siellä ollut, mutta ne, jotka on nyt ollut tässä lähiaikoina, niin sanoo, että nyt siellä on aika hyvin palattu jo normaalielämään. Voi koskea toisiaan. Ja siellä oli yli vuoden niin, että ihmiset ei voinut kätellä toisiaan. Eläkää nyt siinä. Ei se ole pelkästään se, että sulla on se tauti, vaan se, että mitä sä pelkäät. Toi oli mun eka keikka, niin mä mainitsin, että mä olin ekan keikan Haitissa. Mut oli aika muutama kuukausi aiemmin rekrytoitu ja mä olin käynyt sit sen kurssi, puhutaan siitä myöhemmin. Sit Haitin maanjäristys tapahtui tammikuussa 2010. Ja Haitiinhan meni sitten kaikki ranskaa puhuvat kynnelle kykevät. Se oli ihan mielettömän kokoinen homma. Mä kävin Haitissa itse asiassa helmikuussa vetää yhden kurssin, niin ne on ihan erinäköinen. Et ne on kyllä saanut 6 vuodessa tosi paljon aikaa, mutta tämän näköinen se oli silloin sen jälkeen. Ja ihmiset, vaikka niiden talo ei ollut tuhoutunut, niin ne pelkäs niin kuollakseen olla siellä sisällä ja ihan syystäkin niitä jälkijäristyksiä. Niin siellä ne asui kaikki ulkona. Ja tämä oli vielä silloin, kun ei satanut. Sitten rupesi sataa. Ja se ei oikeasti ollut kivaa. Siellä oli kyllä rankat ajat ihmisillä. Sitten siellä vähän sovellettiin.
välillä, että meillä oli siellä, mä olin sairaalassa, missä oli aluksi enimmäkseen traumapotilaita, jotka oli tullut sieltä maanjäristyksestä, mutta ne traumapotilaat varsinaisesti nehän joko saa hoitoa tai sitten ne kuolee siinä viikon sisällä suurin piirtein. Et eihän ne sen jälkeen ne ensimmäiset maanjäristykset on vaikeita, koska se suurin kuolleisuus on ihan sen ensimmäisen 3 päivän aikana, jos sä et pysty vastaamaan. Eihän Haiti pystynyt. Niin ja sitten sen jälkeen alkoi tulla sit niitä, jotka ei ollut niin vakavasti loukkaantuneita, mutta jotka, joilla tuli sitten komplikaatioita, kun ne tulehtui, ne haavat ja muut. Ja sitten sen jälkeen rupesi tulemaan vähän kaikkea. Haitissahan ei oikein terveydenhuoltojärjestelmää hirveästi ole. Tai siellä on, mutta sun täytyy maksaa siitä ja aika paljonkin rahaa. Niin ei siellä normaali ihmisillä ole varaa maksaa siitä hoidosta. Tämä oli meidän tehohoitohuone, joka nyt lähinnä tarkoitti sitä, että siellä on muutama hoitaja enemmän per potilas kuin normaali tuolla ulkona. Siis kaikki muut oli sitten teltoissa, kun jälleen potilaat ei oikein suostunut tulee sisälle, kun ne pelkäsivät niin paljon, että katto tulee niskaan. Niin ne muut oli teltoissa, että täällä potilaita oli sitten täällä. Mutta eihän siellä siis happea oli, nenämahaletkuu voidaan laittaa, IV-yhteyt tuommoista, mutta ei siellä mitään ihmeitä tehty. Siellä oli Haitin aika oli kyllä muita järjestöjä, jotka pystyi tekemään asioita, mutta se on sitten aina se, että kuinka, jos sä annat jollekin, jos on resurssit ei ole tarpeeksi isot, niin jos sä annat jollekin enemmän huomiota, se on aina joltain muuta pois. Se on vähän, jos sä täällä ajattelet suuronnettomuutta. Se on niin jatkuva suuronnettomuustila joissain paikoissa, että sun on koko ajan ne resurssit ja se niin tarve ei täsmää. Ja sit sun pitää koko ajan tehdä valintoja. Et se on kyllä ehkä se niin yksi duunin rankimmista puolista, että sun on tehtävä koko ajan valintoja, mitä sua ei täällä, kyllä kukaan ei koskaan pyydä sua valitsemaan, että kuoleeko tää vai tää. No siis sanotaan, jos tuli suuronnettomuus, sit varmaan olisi, että no niin, sori, meikun leikkaussalit on nyt täynnä, nyt pitää valita, että ketkä näissä leikataan eka. Ja sitten pitäisi tehdä valintoja, mutta siellä se oli vähän niin koko ajan sitä. Aika paljon oli jouduttu amputoimaan, koska se apu tuli liian myöhään. Sinnehän siellä oli lentokenttäkin tuhoutunut ja aika vaikea saada porukkaa ja tavaraa, niin aika paljon jouduttiin valitettavasti amputoimaan. Mutta tämä oli ulkona sitten, kun ne oli niissä teltoissa. Teltoissa sitten nämä, jotka oli jo vähän paremmassa kunnossa, niin kyllä siellä oli niin kuin lasten kanssa kiva tehdä hommia. Se on ihan eri asia kuin täällä jossain lapsen osastolla, jossa musta tuntui, kun mä en ole muuta kuin harjoittelussa ollut, mutta musta tuntui, että mun suurin päivän kohokohta on se, että saanko mä PlayStationin toimii. Että se oli niin kuin, nyt sä oot hyvä hoitaja, kun sä sait tämän toimii. Niin on se, mä ehkä liioittelen tässä vähän, mutta että opiskelen varmaan muutenkaan annettu vastuuta, mutta kyllä se oli ihan eri juttu mennä sinne ja missä ihan oikeasti. Niin kun, ne lapset oli ihan mahtavia, niin leikattiin, ne sai laparotomian tänään, niin 3 päivän päässä ne pelas fudist jo pihalla. Et se, että onko se hyvä vai ei, kun sä joudut olemaan niin kova koko elämässä, mutta näin se vaan oli. Niin sepöjä. Täältä oli leikattu just aika paljon jouduttiin tekemään laparatomioita, kun leikataan lavantautia. Siinä tulee usein reikiä suoliin. Ja vahvoja tyyppejä siellä oli. Onko kyssäreitä Haitista? Kerro. Kauan nämä projektit kestää yhdessä paikassa? Joo. No sehän riippuu työmäärästä, riippuu siihen tyypistä. Mä olin Haitissa 1,5 kuukautta, koska siellä tehtiin sitten 24/7 duunia siinä alkuvaiheessa. Mutta jo siinä vaiheessa, kun mä lähdin sieltä maaliskuussa, niin jo siinä vaiheessa siinä rupesi tulemaan ihmisiä, jotka on niinku 3-6 kuukautta ja siitä sitten niinku eteenpäin. Että perussääntö on 6-9 kuukautta keskimäärin. Ja sitten jos on tämmöinen iso, missä tehdään paljon työtä ympäri vuorokauden, niin sitten se on vähemmän. Kongossa oli tuhkarokkoepidemia. Tämä on Uviran kaupunki, tuossa on Tanganyika-järvi. Ja Burundi on tuolla toisella puolella ja siellä
Siellä sitten oli, siellähän ei mikään siis säännöllinen rokotusjärjestelmä toimi, niin epidemioita on vähän väliä. Aina tulee epidemia, sitten rokotat tarpeeksi lapsia ja sitten taas menee muutama vuosi, ettei tule, mutta sitten on taas syntynyt lisää ja sitten tulee taas epidemia. Niin siellä oli siis noin vuoret alkaa heti siitä järvestä ja siellä me ottiin vuorillekin kantaa kaikki kamat ja mennä sinne rokottaa. Siinä on ja tämä on siis semmoinen rokotuspaikka. Sinne pärähti välillä. Hyvällä tiimillä sä pystyt rokottaa 1500 lasta päivässä. Se on vaan, jos toimii vaan, niin se on kuin juna menee. Osa laittaa valmiiksi noita, niitä ruiskuja ja tuhkarokko on vielä siitä hankalaa, kun siitähän ei ole suun kautta otettavaa valmistetta, että se pitää pistää. Niin, osa laittaa ruiskuihin ja osa pistää ja yksi näin. Se on aika paljon. Ja välillä yritetään käyttää kirkkoja, kaikenlaisia tommosia, että olemassa olevia rakennuksia, että voidaan hyödyntää niitä. Siinä ne laittelee niitä ruiskuja valmiiksi, siinä on meidän paikalliset työntekijät. Ja siinä sitten isommat pistettiin noin ja sitten pienemmissä vaan pidettiin kovaa kiinni. Ja ei ne edes huomannut, niistä tuli niin taitavia pistäjiä, että ei ne edes vähän rääkäs, jälkikäteen rääkäs. Kerro. Joo, eli siis tosi tärkeä komponentti sitä kaikkea, mitä tämmöistä niinku uutta, jos näin voi sanoa, niin tehdään, on se, että sulla on ihan terveyden edistämistiimit, jotka menee ihan niinku, menee etukäteen. Ne menee sille viikkoa ennen tai kahta viikkoa ennen, sinne menee ja ne selostaa, miksi, miten. Sitten täytyy noi paikalliset auktoriteetit saada mukaan, kirkko. Sori, joo. Kysymys oli, onko ihmiset epäluuloisia? Kun menee. Ja vastaus on se, että totta kai ne on. Tämä on sama juttu, siis olette ehkä kuullut, kun Pakistanissa tuli hirveä show toki, kun poliorokotusten varjolla jotkut yrittävät tehdä jotain muuta, ei se ole mitenkään erilaista. Niin auktoriteetit täytyy saada mukaan. Kirkossa yleensä käytetään, että sitten sieltä joku niinku uskonnollinen auktoriteetti myös sanoo, että hei, tämä on tärkeä juttu, tämä on hyvä juttu, teidän pitää mennä. Ja näin. Kyllä se sitten yleensä. Se vaatii joissain paikoissa enemmän duunia kuin muissa, mutta kyllä loppupeleissä niin hyvät kattavuudet me saadaan. Varmistatteko te jollakin, että kaikki tulee rokotettavaksi? Joo, siis joskus tehdään, jos ei ole varmoja, niin joskus tehdään jälkikäteen ihan tutkimus. Että käydään sitten talosta taloon haastattelemassa, että ketä ja näin. Semmoinen pikajuttu, mitä me tehdään, on se, että me laitetaan jokaisen, joka rokottaa, niin ne saa semmoisen pienen merkin jolla, tussilla. Käteen. Siellä ei pestä käsiä hirveän usein, niin se kestää jonkin aikaa. Laitetaan tussilla merkki ja sit meidän tiimit voi käydä sitten ihan vaan, niin ei tarvitse haastatella, vaan niin kuin joka talossa, niin kuin, hei, ota lapset ulos ja sitten katsoo, että kuinka monella on tussimerkintä. Joo. Että kyllä, mutta joskus saat aika varma, koska siis noissa kaupungeissa on ehkä myös helpompaa, kun siinä on lyhyt matka. Maaseudulla on vaikeat välillä, kun ihmiset ei vaan. Niiden pitää siitä kävellä se 5 kilsaa, eihän siellä kenelläkään rahaa tulla millään välineellä. Muita. Joo, tuolla me oltiin siellä Kongon maaseudulla siellä vuorilla. Ja siellä on ihmiset elelee niin kuin muuallakin maailmassa. Vähän eri lailla, mutta samat asiat on tärkeitä. Niin, nyt on chatissa. Chadissa oli koleraepidemia. Tämä oli 2010 syksyllä. Ja se oli sama aikaan suurin piirtein kuin Haitissa alkoi se hirveä koleraepidemia myös, joka jatkuu valitettavasti edelleen vähän enemmän tai vähemmän. Niin tämä oli ihan maaseutuun. Ja täällä oli ehkä tärkein, täällä oli kuitenkin itse asiassa toimiva terveydenhuoltojärjestelmä, mutta ne ei ollut vaan koskaan nähnyt koleraa. Siis Chadissa on kolera ollut aina, mutta tällä alueella ei ollut. Ja ne ihmiset, jotka teki siellä paikallisissa terveyskeskuksissa töitä, niin ne ei tiennyt kolerahoidosta. Niin tässä oli enemmänkin sitä, että käytiin läpi ihan koleran hoitoa. Totta kai jaettiin myös niitä tarvikkeita, ringeriin menee järjettömiä määriä. Mutta kolera on kauhean kiitollinen tauti, koska siitä kuitenkin, jos hyvällä hoidolla, niin siis lähes kaikki selviää. Mutta siellä oli niinku kouluttaminen oli pääosassa, että
Että tota, ja sitten muiden järjestöjen kanssa tehdään yhteistyötä. Että siellä on esimerkiksi Oxfam, joka sitten hoiti noita tota, kaivojen klorinaatiota, koska ei se ole mitään hyötyä, että sä vaan hoidat ja ongelma jatkuu samalla. Niin tota, ne on kauhean innoissaan aina, kun tulee joku valkoinen, ne huutaa siellä musunkuu, musunkuu. Niin tota, tää on aika pieni vielä. Tää oli tämmönen uusi hotspotti, missä löytyi muutama potilas. Ja tota, laitettiin pari telttaa pystyyn ja tota, rakennettiin niitä. Kuumiahan ne on. Siis tuolla oli 40 astetta plus. Niin tota, onhan siellä teltassa kuuma olla, sit, kun sä valmiiksi oot jo, menetät nestettä. Mut joo, ringeri oli paljon. Ja, tota, ja sitä menee, siis sitä voi mennä 20 litraa ihan humpseijaa. Ja sieltä se tulee samaa ulos. Samalla kun työnnät sisään, niin ulos tulee. Että tota, et kyllä se on niinku, kova tauti. Mut joo, me käytiin, tota, toi on meidän paikallinen työntekijä, niin me käytiin kouluttaa noita tota, kaikkia terveyskeskuksia. Että tota, ihan kolerahoidossa, niin että pystyttiin sitten lähteä sieltä. Ja että seuraavan kerran, kun tulee epidemia, niin ei tule ihan yhtä suuri hätä. Kuuliks joku, kun tota, tai 2011 kesällä tuli nälänhätä Somaliaan? Ehkä. Uutisoitiinko siitä? Vähän. Tota, niin, se on nälänhätä ja sota vähän samaan aikaan. Ja, tota, ja siellä lähti aika paljon jengiä. Ja, tota, ja tälleen ne asu. Että tota, ja suurin ongelma alussa ja sen jälkeenkin oli aliravitsemus. Meillä oli yhdessä vaiheessa 50% alle 5-vuotiaista oli vakavasti aliravittu. Ja vakavasti aliravittu lapsi on niinku oikeasti kipeä. Niinku ihan todella kipeä. Niin tota, niin tää on tämmösiä pikamittauksia, tai niinku tää on yksi mittaus, mitä tehdään tota, myös sen aliravitsemuksen mittaamiseksi. Ja niitä tuli sieltä ihan välillä satoja päivässä sieltä rajan yli. Ja tota, sitten tämä on se perushoito niille, jotka syö, niin tota, niille annetaan tuommoista maapähkinäpohjasta tota, tavaraa. Se on tosi makeeta, tosi rasvasta, mutta, tota, mutta jos on vaan suinkaan, tota, sitten jos olet tosi kipeä, sitten sä et syö enää, sitten laittaa nenämahaletkuja maitoa sitä kautta. Mutta suurin osa pystytään hoitaa tälle. Siellä, sitten, tota, siellä ei oikein ollut mitään muuta tapaa tietää, kuinka moni oli kuollut, kun se meni laskee kerran viikossa haudat. Sillä laskettiin. Tällä viikolla tuolla on 5 hautaa ja nyt tällä viikolla 15, niin 10 on kuollut viime viikolla. Toki tämä ei ole mikään normitilanne. Tämä on se tilanne, kun oikeasti niitä jengiä tulee siis ihan hirveät vauhtiin. Normaalissa tilanteessa sulla on terveydenedistämisessä tiimejä, jotka kulkee säännöllisesti siellä pitkin. Ne tuntee sen leirin, ne tuntee ne ihmiset. Jos joku kuolee, ne menee juttelemaan, minkä takia se kuoli. Yritetään selvittää, että onko se ehkä joku tarttuva tauti. Ihan siis, yskikö se kovasti ennen kuin, tuliko verta jostain, oliko kuume, siis ihan tämmöistä. Mutta tämä on siinä alkuvaiheessa, kun siihen ei ole resursseja, niin sitten tehdään tota. Ja tämä on se meidän sit se sairaalaklinikka, mihin me, tota, missä hoidettiin enimmäkseen aliravitsemusta. Jo aika paljon myös tuberkuloosia oli ja, tota, ja semmoista. Se on yksi meidän pediatreista, joka on aika harvinaista. Me tykätään pediatreista MSFS, meillä on vain hirveän vähän niitä. Nyt on yksi irlantilainen pediatri, joka tota, oli siellä mun kanssa duunissa. Ja siinä on sitten tosiaan paikallisiahan on niin kuin suurin osa toki siis hoitohenkilökunnasta ja lääkäreitä on hirveän vähän suurimmassa osassa maata, mutta siellä on ihmisiä, jotka tekee lääkäriin vastaavaa duunia, jos näin voi sanoa. Et niitäkin käytetään eri nimityksillä, mutta ne on ihan siis tottunut tekemään konsultaatioita ja tota, tottunut tekemään kiertoja ja muuta. Kerro. No, sanotaan, että ongelma yleensä ei tule sitten meidän järjestön päässä. Siis MSF-logistiikka on oikeasti aika hyvä näiden suhteen, mutta ongelma voi tulla siinä, että ne paikalliset viranomaiset esimerkiksi ei laske, ne pistää rajat kiinni. Et ne voi joskus tehdä ongelmia, että sä et yhtäkkiä tiettyjä lääkkeitä ei saa tuoda maahan tai ne vaan nyt niin kuin päättää, että tämä juna seisoo tai rekka seisoo nyt tullissa 3 viikkoa. Että tota, et se on mahdollista. Mutta tota,
Harvemmin, jos meillä on sellaisia perussettejä, mitä sä pystyt tilaamaan, ja jos sä tilaat ne niin kuin jotenkuten ajoissa, pystyt suurin piirtein arvioimaan sun populaation. Totta kai, jos tässä niin kuin populaatio kaksinkertaistuu joka päivä, niin jossain vaiheessa voi tulla seinä vastaan. Mutta ei meillä Etiopiassa ongelma ollut mitään muuta kuin se, että niin kuin tulli sanoi ei. Joo. Kuulit kaikki. Turvallisuus olisi kysymys. Siis turvallisuushan on niinku se ihan ensimmäinen edellytys, mikä vaaditaan, että voidaan tätä työtä tehdä. Ja se on aina etusijalla ja kaikkien on tiukat säännöt, jotka tehdään hyvien riskianalyysien perusteella. Joskus päädytään siihen, että nyt jotain evakuoidaan koko tiimi esimerkiksi. Tai joudutaan vähentämään täällä ihmisiä. On joitain projekteja, missä ei ole ongelma, ja on joitain projekteja, joissa on ongelma vähän koko ajan. Oliko jotain tiettyä mielessä niin kuin esimerkki? No, siis esimerkiksi jos vaikka noista Afrikan maissa, missä se voi olla, että tulee arkansa tilanne, niin onko ollut joku tilanne tämmöinen, että te olette joutuneet, tai te ette tietenkään pysty mitenkään puolustautumaan, mutta tavallaan onko tämmöisiä ollut tilanteita, missä teidät on pitänyt evakuoida, tai onko uhattu väkivallalla? Tai... Joo, siis itselleni ei. Että mä en ole koskaan joutunut semmoisen tilaisuuteen, joutunut ihan evakuoimaan. Siinä on se, että ne paikat, missä meidät tunnetaan, ja sanotaan, että turvallisuus on pitkälti siitä kiinni, mitä itse tekee, mitä me tehdään. Jos sä teet hyvää duunia, ja se kansa, siis populaatio ymmärtää ja näkee, että se on tärkeää, että sä oot siellä, niin ne kyllä tulee suojelemaan. Että Haitissa siis me oltiin siellä Citesoleissa, mikä on niitä ihan pahimpia slummeja, mistä aikoinaan lähti se sota, missä YK kävi sotaa monta vuotta, ja sitten ne laittoi ne pahat tyypit telkien taakse. Kun maanjäristys tuli, niin ne pääsi karkuun, kun vankilat tuhoutui. Ja ne jengit lähti taas nousemaan siellä, ja siellä tuli vähän väliin jengiä sen sairaalan portille aseiden kanssa ja etsimässä jengikavereita ja muuta. Ja joka ikinen kerta, niin totta kai siellä meillä oli paikallisia asia vahteina ja muuta, mutta joka kerta saatiin neuvoteltua se asia niin, että kai te nyt ymmärrätte, että eihän me nyt tällä sairaalassa voida tapella. Ja ne ties kyllä, että jos jotain käy, niin me lähdetään. Ja kaikkien intressissä on, että me ei lähdetä. Koska sen jälkeen sitä terveydenhuolto ei enää ole. Tämä on kyllä aika monessa paikassa, missä meidät tunnetaan realiteetti. Mä väittäisin, että jonkin verran kinkkisempi tilanne voi olla niillä alueilla, missä MSF ei tunneta, että sä meet uutena. Koska silloin sä et tiedä vielä, ketkä tarkalle on ne ihmiset, miten kanssa sun pitää puhua ja muuta. Että sä saat sen koko kuvan. Ja siellä voi tulla sellaisia yllätyksiä ja siellä voi tulla sitä, että ihmiset ei ole vielä nähnyt, kuinka tärkeä se on, se terveydenhoito siellä. Ja ne ei ymmärrä, että jos ne tekee jotain, niin siinä voi käydä huonosti. Että se on ehkä tämmöinen. Mutta turvallisuus on ennen kaikkea ihmisten omasta. Jos te lähette vaikka sinne työntekijöitä, niin ennen kaikkea kaikkien oman käyttäytymisen. Se on se pohja. Jos on kunnioittava ihmisiä kohtaan, jos osoittaa, että välittää ja haluaa tehdä hyvää, niin se kantaa tosi pitkälle. Oliko jollain muulla kysyä tuossa välissä? Ei. Kerro. Mä mietin, että teettekö te pelkästään tuommoista kriisiapua vai onko teillä jotain, että te tuette jonkun tämmöisen maan perusterveydenhuoltoa tai miten ne käytännössä ne projektit lähtee, että jossain kaikissa? Mä palaan tähän siihen tauon jälkeen. Joo, puhutaan vähän tarkemmin niistä. Sopii. Mitä muuta? Tässä kello on jomain. Kello on 6. Joo, siinä oli noin. Mitäs muuta? Onko siellä jotain konkreettisia, siis kliinisiä kysymyksiä ihan konkreettisesti? Mitä hoidetaan, miten hoidetaan, semmosia? Tai mitä vaan? Vai minkä alan lääkäreitä kaivataan eniten? Tai ei lääkäreitä, vaikka sairaanhoitajia. Mikä spesialiteetti on? No siis spesialiteetteina totta kai siis lastensairaanhoitajat on kova juttu, koska suurin osahan potilaista on lapsia monessa paikassa. Infektiotaudit toki.
Sitten jonkin verran tietenkin, siis jos on jotain, siis on hyvä, että jos on käsitystä myös aika paljon infektion torjunnasta ja tuommoista, koska se toimikuva on tosi laaja. Et yleensä jos sä meet sinne, niin se on aika paljon hallinnollista työtä, se on aika paljon kokonaisuuksien hallintaa. Ja siinä pitää olla niinku kuva. Et on itse asiassa hyvä, että on myös tehnyt vähän kaikkia. On pula myös vaikka todella erikoistuneista ihan siis vastasyntyneiden teholta esimerkiksi. Ja et ne on niinku, niitä on semmosia, joista niinku välillä on pulaa. Se kans vähän niinku riippuu aina hetkessä, jos näin voi sanoa, että mistä on. Mutta perussettihan on niinku infektiotaudet, lapset. Niinku, ne on ainakin hyvä tausta. Ja toki myös siis semmoinen niinku vahva kliininen puoli siinä, että pystyy sitten hoitaa. Mutta sanotaan, että ne keissit, mitä tulee vastaan, niin nehän ei ole mitenkään... Siis ihmisethän ei ole monisairaita. Että sähän kuolet ennen kuin sä oot monisairas. Että mä muistan siellä Haitissa, kun tuli joku astmapotilas, jolla siis ihan oikeasti oli saturaatio 60. Siellä se vaan kuule porkutti hyvä, kun hengitti ja näin. Se sai vähän atroduaalia, vähän happea, niin se käveli ulos 15 minuutin kuluttua. Et sä koskaan näe täällä siis niitä ihmisiä, jotka on niin kipeitä. Mutta et totta kai täytyy siinä olla siis semmoinen tietty, niinku, tietty se kliininen touchi, että et sä pystyt ilman hirveät välineitä tekemään tämmöisiä. Siellä meillä oli sen tää saturaatiomittari. Väliin sulle ei ole sitäkään. Että aika pitkälti setareilla ja ihan kuuntelemalla ja kokeilemalla pitää pystyä niinku potilaan tilaa arvioimaan. Joo. No osaako sitten sanoa, jos näin kysyy omasta professiosta, että onko kätilöille kysyntää? Kätilöille on kovasti kysyntää, koska kätilöt, siis kuten sanottu, siis raskaan olevat naiset ja pienet lapsethan on yleensä se suurin riskiryhmä. Niin on. Mutta me puhutaan niistä kanssa enemmän sitten tauon jälkeen tarkemmin, mitä vaaditaan ja semmoista. Sekin tulee tauon jälkeen. Te nyt antisipoitte kovasti nyt tätä. Joo, mulla on ihan siitä slaidit. Mutta siis oikeasti sanotaan, että 50% on terveydenhuoltopuolta suurin piirtein ja 50% muuta. Niin kuin tukihenkilökuntaa, näin voi sanoa. Ja se tukihenkilökunta on logistiikkaa, on HR, on finanssia, jonkin verran ehkä IT:tä, mutta aika vähän. Nämä on ehkä ne pääjutut. Kuka ei kysynyt tiimielämästä? Yleensä kaikki kysyy tiimielämästä. Se riippuu ihan turvallisuudesta. Että minkä taso on turvallisuusluokitus ja mitä siellä pystyy tekemään. Eli joissain paikoissa sieltä ei lähetä mihinkään, siis ilman autoa. Ja siellä mennään kodin ja sairaalan välillä. Ja joissain paikoissa niissä kuule käydään biitsillä viikonloppusi. Se riippuu ihan siitä, että mut kyllä se niinku muiden kanssa lähekkäin asuminen ja semmonen niin kyllä täytyy haluta, että kyllä se sun oma tiimi siinä vaikka olisi yhteydessä kotiin ja nykyään suurimmassa osassa paikassa on nettiäkin sen verran, että pystyy kodinkaan ihan ok kommunikoimaan. Mutta se tärkein tuki on kuitenkin ne ihmiset siinä, koska ne ymmärtää, mitä tehdään, ne ymmärtää ne turhautumiset ja ne niin kuin näin. Koti-ihmisellä on sitten se oma roolinsa sitten taas siinä muussa, mutta kyllä pitää tykätä olla niin kuin lähekkäin ja tehdä töitä ihmisten kanssa. Mutta se on sitten taas tosi siistiä nimittäin. Siinä tulee oikein semmoinen, että siis jonain päivänä on tosi huono, menee ihan hirveästi, mikä ei toimi, mutta sitten taas kun tulee onnistumisia, niin kaikki on niinku yhdessä iloissa, että no niin, nyt tämä lähti rullaamaan ja nyt tämä menee paremmin. Niin se on kyllä iso osa sitä duunia ja iso osa sitä hyvää fiilis siitä. Kerro. Niin, no sairaanhoitajana aika kätevää, koska sä oot kuitenkin
keikkaa pystyy tekemään aika hyvin, ainakin tämä pääkaupunkiseudulla on sun riittää sitä keikkaduunia siinä välissä. Sitä mä yleensä tein. Mulla oli sitten silleen, että mähän optimoin tämän keliolosuhteet ja lähdin aina talveksi ja palasin kesäksi. Joka sitten sen kaikki aina nauroi mulle, että no oppa sinäkin hyvän tekijä, kun sua kiinnostaa lähteä talveen pakoon. Mä sanoin, että kuule meppäs hetkeksi aikaa istuu tuonne puolen metrin somalia-autiomaahan, kuule me vesi sisään ja kahlaat siellä, niin puolen, me kokeile, onko se kivempaa kuin olla tuolla rännässä. Mutta niin ihmiset oli, niin mä tein tavallaan niin, ja sitten kesällä oli helpompi löytää sitten kans kesätöitä. Et mä menin periaatteessa sen samaan kesätyöpaikkaan aina takaisin, että menin talveksi pois ja sitten kesänä tarvi lisää porukkaa, niin menin sinne. Et siinä mielessähän me ollaan aika onneisessa asemassa, siis monet, niin kuin tässä duunissa, koska sä pystyt keikkailemaan sit töiden välissä. Ja ne muut sairaanhoitajat, mitä tiedän, niin on sama juttu, että kyllä on aina löytänyt duunia sitten siinä välissä. Jollain sun kysymys, joo. Minkälaiset, tai missä te asuitte? Niin, no siis tuolla Somaliassa asuttiin teltoissa. Ja sitten se riippuu ihan tosiaan, siis mä oon ehkä siitä vähän huono esimerkki, että mä oon ollut vaan tämmöisillä vähän niin kuin emergency-tyyppisillä jutuilla, jossa se nyt oikeasti ne elinolosuhteet ei myöskään ole se ensimmäinen prioriteetti, vaan ensimmäinen prioriteetti on se, että nyt meillä on niin kuin 20% kuolleisuus, nyt sille on tehtävä jotain, ja sit sä mietit jälkikäteen, että no, pitäisikö meidänkin käydä välisuikussa. Mutta noissa se niin kuin yleensä, siinä kestää hetken aikaa, että ne saadaan näin. Mutta sitten taas noissa pidempiaikaisissa projekteissa monissa niin on ihan siis harvemmin nyt sisävessaa, jossa ihan puskassa olet, mutta kuitenkin joskus niitäkin. Ja mut on ihan kunnon talot ja siellä. Ja sehän on hirveän outoa, kun sä tulet keikalta kotiin, niin yhtäkkiä sun pitää pestä pyykkiä ja laittaa ruokaa ja kaikkea. Sä tiedät, mitä ihmettä, missä. Että kun siellä niin kun lähdetään siitä, että jos yritetään hyväksi käyttää kaikkien niin kun työaikaa parhaan mahdollisen mukaan, niin sitten sulla on myös kokki, joka ei nyt yleensä viikonloppuisin, mutta muuten aina, niin ainakin muuten, niin kokki, joka tekee ruokaa ja tämmöisiä asioita ei sitten tarvitse. Keskitytään siihen duuniin. Duuni on kyllä paljon. Että sitä pitää pystyä vähän itse säätelemään, että kuinka vaan, ettei mene överiksi. Niin, pitkäkestoinen keikka, että siellä ei ole tehdä mitään katastrofiapua, niin meillä oli siis ihan iso, oikein mukava kämppä siellä ja meillä oli jokaisella ekspotilla oli oma huone, oma WC, oma suihku ja jopa projekteissa oli sisävessat ja lämmin vesi. Et sitten taas Pakistan antaa vähän niin kuin erilaisen kuvan tämmöisestä NS-luksusmissiosta, että itse olin sellaisessa. Joo, että kyllä se niin kun lähdetään, ja Pakistanissakin on toki myös aika rajoitettu se liikkuminen, niin lähdetään sitten siitä, että jos se on, niin yritetään nyt sitten tähän elinolosuhteeseen semmoinen, että ihmiset pysyy terveinä ja pystyy tekemään sitä duunia, että ei se nyt haluta ketään, siis ethän sä oot tehokas, jos sulla on niin kun koko ajan kaikki on vaikeaa, mutta että et näissä alkuvaiheen kaauksessa, niin se ei tietenkään sitten siinä aina väliin vähän kestää. Oliko jollain aivan kysymys? Joo. Tiedätkö sä etukäteen, että kauan ne reissut kestää tuollaisissa kriisissä? Yleensä, tai siis se on niin, että sä sovit periaatteessa jonkun ajan. Ja toki sit, jos saat siellä, me sovittiin Haitiin eka esimerkiksi alkuun kuukausi. Ja sitten siellä mä sit jatkoin sitä niinku parilla kolmeen viikolla. Mutta se on sitten taas, että miltä sut sillä hetkellä tuntuu, mutta mä halusin jäädä vielä. Mutta joo, lähestulkoon aina, niin sulla on ihan työsopimus, mikä tehdään. Jos jostain syystä sä haluat lähteä kesken pois, niin sitten sä lähdet kesken pois. Eihän siellä ketään väkisin pidetä. Ja sitten jos haluat jatkaa, niin yleensä sit se niin kun onnistuu. Tai sitten jos sä oot tehnyt hyvää duunia ja sitä jostain syystä pystyt siinä jatkamaan, niin kyllä sä uuden keikan saa sitä aina pian. Et se eka keikka on vaikea, sen mä voin sanoa jo heti, että siinä kestää sen saaminen. Jotkut profiilit saa sen helposti ja joillakin kestää kauemmin. Jos on hyvä kielissä, saa helpommin. Niin siinä voi ihan kestää, mutta sen jälkeen niin ei mulla koskaan ollut niin, että ei osu tarjota mitään. Että se on vaan sen ekan ylipääseminen. Niin,
niin kyllä sen jälkeen, jos haluaa lähteä uudelleen, niin, niin yleensä töitä tippuu kyllä. Joo. Mua kiinnostaa vielä, että miten se palautuminen sitten on, että onko tällä järjestöllä mitään semmoista, että autetaan siihen tarkeita kanssa, jos on vaikka joku tosi rankka. Ihan siis henkisesti. Niin. Joo. No siis, maalin voi sanoa, jos olen väärässä, mutta tota... So three times, right? That we the psychosocial stuff is three times, Yeah. Eli perussetti on se, että sulla on lupa nähdä psykososiaalista apua ja jotain terapeuttia YMS niin kuin 3 kertaa. Että sen niin kuin ne maksaa ilman muuta. Sitten sen jälkeen, jos oikeasti koen tarve, niin sit neuvotellaan vakuutusyhtiöiden kanssa. Ja kyllä, ei se nyt oikeasti, jos jollain on ollut tarve, niin ei sitä epätty. Mutta se ei tavallaan ole itsestäänselvyys, että sä käyt sit puolella terapiassa, kun oli rankka Etiopiassa. Niin, mutta kyllä totta kai se on kaikkien intressissä niin kuin auttaa. Mutta sitten siinä on myös siis se, mikä toki niin kuin tällä hetkellä myönnän itsekin, että ehkä Suomessa on vielä niin vahvana, niin kun meitä ei ole niin paljon, niin on se yhdessäolo täällä. Et mulla on yksi kaveri, mulla on yksi kätilö, joka on ollut keikolla, niin se on niinku se mun paras turva, koska se tietää just mitä mä puhun. Et toki ammattilaisuus on yksi osa siitä roolista, mutta sit aika paljon on kans sitä, että sulla on se vertaistuki sitten. Niin molempia, niitä pitäisi vaan omalla aktiivisuudella kehittää ja löytää. Mutta Tukholman toimissa on auttanut tuomaan ihmisiä yhteen, että hei, toi tuli just takaisin, juttelessa nyt silleen ja näin. Ja nyt nykyään se on yksi mun parhaita kavereita, vaikka me ei ole siis keikalla koskaan tavattu, mutta ollaan sitten täällä juteltu. Sulla oli kysyä? Oli. Missä oli käsi? Niin, sulla. Joo, no mä puhun suomi, englanti, ranska ja ruotsi, sitten ei ole hirveästi apua. Ranska on laajuudeltaan se suurin, siis jos ajatellaan niin kuin paikkoja. Tämä on kuitenkin alun perin ranskalainen järjestö ja aika paljon on ranskankielisessä Afrikassa. Mutta on toki muissakin. Että nykyään nuo Lähi-idän maat on kova juttu. Tämä arabia, jos puhuu, niin kukaan, anyone. Niin saa aika nopsaan kyllä. On jo niin kuin ihan eri maikset ja näin, että kyllä siinä täytyy jutella niissä rekrytointikriteereissäkin tauon jälkeen, mutta kyllä se kolmas kieli lähestulkoon kaikilla pitäisi olla, että ihan pelkällä englannille ei välttämättä yleensä pääse. Siitä on tosi erikoisprofiili sitten ehkä, mutta harvemmin. Mutta järjestö auttaa myös, että jos on halua siis opetella jo jonkinlainen pohja, niin ne lähettää kyllä kielikurssille ja näin, että jos pääsee itse jonkin ranskan tasolle, niin ne kyllä auttaa sitten siihen eteenpäin.